aamulla mun tytär katsoo mua, kun mä puen päälleni hameen ja kysyy ihmetellen, että mitä mä teen. Mun tyttären ilme on huvittunut ja vähän hämmentynyt. Ihan kun se odottaisi mun sanovan, että se hame on pelkkä vitsi ja että kohta me nauretaan ja sit mä vaihdan housut jalkaan. Mä kysyn häneltä, että miettiikö hän sitä hametta, mikä mulla on päällä. Se näyttää hänestä kuulemma hassulta. Mä kysyn, että näyttääkö se hassulta, koska hän on tottunut näkemään tämmöisen vaatekappaleen vaan naisilla. Ja mun tytär nyökkää uudestaan. Mä kerron hänelle, että aivan hyvin myös mies voi käyttää hametta, jos haluaa. Että on myös paikkoja, joissa miehet käyttävät vain hameita. Mä yritän selittää, että usein ne asiat, mitä me pidetään jotenkin ehdottomina tai sääntöinä, on aina erilaisia jossain toisaalla. Eikä mitään sääntöjä ehkä lopulta ole.